Terve, minun nimeni on Mauno Hiiri. Ja minä olen Millikissa. Ja tervetuloa nyt Maunon ja Millin pelivinkkeihin. Nyt on oikein ihana kesäinen päivä ja minulle tulee ihan hirveän kuuma. Kun minulla on näin paksu turkki, meillä kissoilla tulee aina hirveän kuuma, mutta eiköhän se tästä. Hiirilläkin on varmasti kuuma. Kellarissa on paljon viileämpää. Mutta tiedättekö mitä? Kohta me näytetään muutama kiva pihapeli. Nimittäin kun kesä tulee, niin on mukava olla pihalla pelailemassa. Ja nämä välineet, mitkä näissä peleissä tarvitaan, ne löytyy varmasti ihan kaikilta kotoa. Eiks niin, Milli? Kyllä. Ja sinä voit sitten pyytää vaikka äitiäsi tai isäsi auttamaan, jos tarvitsee jotain apua siinä. Juu, Ja lupaa pitää kysyä tietenkin. totta kai. Mutta nyt itse peleihin. Pelin nimi on Millin boksi heittopeli. Ja siihen tarvitaan tällaisia rasioita, vaikkapa ihan neliskulmaisia tai pyöreitä muovirasioita esimerkiksi. Sitten sinne pohjaan kirjoitetaan pistemäärä. Tässä on 10 pistettä, sitten on 20 pistettä ja 50 pistettä. Voit toki laittaa muunlaisiakin pistemääriä, miten itse haluat, ja niin monta rasiaa kuin haluat. Sitten nämä laitetaan maahan. Siihen tulee 10 pistettä, 20 ja 50. Ja sitten tarvitaan tietenkin niitä heittovälineitä. Minä olen valinnut tällaisia palloja, pehmeitä palloja. Totta kai voi tietysti sen rengasheittopelin renkaillakin heitellä tuonne, mutta semmoisia sopivan kokoisia palloja, jos löytyy. Ja nyt pelataan. Milli, sinä varmaan aloitat. Mauno, mitä sinä oikein teet? Minä kaivan tätä seuraavaa peliä varten koloja. Sitten seuraava peli meillä onkin tämmöinen mielenkiintoinen Mauno Hiiren kologolfi. Nimittäin, jos sinulta löytyy kotoa tämmöinen krokettimaila ja krokettipallo, niin sitten se peli onnistuu. Sitten vielä tarvitsee kaivaa tuonne nurmikkoon semmoisia kuoppia. Mauno Hiiri onkin jo kaivannut ne valmiiksi.